Hyvää työtä tänään, Pedro. Meidän kurssimme loppuu pian. Oletko miettinyt, mitä teet sen jälkeen? Kiitos, Tiina. Olen miettinyt paljon. Haluan edetä työssäni Suomessa, ja pomoni sanoi, että tarvitsen virallisen todistuksen suomen kielen taidosta. Se on hyvä tavoite. Edetä tarkoittaa, että haluat saada paremman aseman tai ylennyksen töissä. Tiedätkö, minkälaisen todistuksen tarvitset? Pomoni puhui jostain kielitestistä, mutta en muista nimeä. Hän sanoi, että tarvitsen virallisen paperin. Se on YKI-testi. Monet työnantajat Suomessa pyytävät YKI-todistusta, kun haetaan ylennystä tai uutta työpaikkaa. Sinun täytyy suorittaa YKI-testi. YKI. Mikä se on? En ole koskaan kuullut sitä sanaa. YKI tarkoittaa yleistä kielitutkintoa. Se on virallinen kielitesti aikuisille. Testissä mitataan, miten hyvin osaat suomea käytännön tilanteissa. Käytännön tilanteet tarkoittavat tavallisia arkielämän tilanteita, esimerkiksi kaupassa käyntiä tai asiointia virastossa. Virallinen testi. Se kuulostaa vaikealta. Mitä testissä pitää tehdä? Testissä on 4 osakoetta. Osakoe tarkoittaa testin yhtä osaa. Ensimmäinen osakoe on puhuminen, eli sinä puhut ja sinua arvioidaan. Toinen on puheen ymmärtäminen, eli sinä kuuntelet ja vastaat kysymyksiin. Puhuminen ja kuunteleminen. Selvä. Mitä muuta? Kolmas on kirjoittaminen, eli sinä kirjoitat tekstejä. Ja 4. on tekstin ymmärtäminen, eli sinä luet tekstejä ja vastaat kysymyksiin. Saat jokaisesta osakokeesta oman arvion. 4 osakoetta. Se on paljon. Mikä taso minun pitää suorittaa? YKI-testissä on 3 tasoa. Perustaso on helpoin. Siihen kuuluvat tasot 1 ja 2. Keskitaso on vaikeampi. Siihen kuuluvat tasot 3 ja 4. Ja ylin taso on vaikein. Siihen kuuluvat tasot 5 ja 6. Mikä taso minun täytyy saada töitä varten? Onko se ylin taso? Ei. Älä huoli. Monet työnantajat pyytävät yleensä YKI-testin keskitason todistusta. Yksi tavallinen vaatimus on saada vähintään taso 3 puhumisessa ja kirjoittamisessa. Mutta tarkista aina työnantajaltasi, minkä tason he vaativat, koska vaatimukset voivat vaihdella. Selvä. Tarvitsevatko muutkin ihmiset YKI-todistusta vai onko se vain töitä varten? Hyvä kysymys. YKI-todistusta tarvitaan moniin asioihin. Esimerkiksi, jos joku haluaa hakea Suomen kansalaisuutta, hän tarvitsee yleensä YKI-testin keskitason todistuksen. Kansalaisuus tarkoittaa, että henkilö on virallisesti suomalainen. Eli sama keskitaso auttaa sekä työssä että kansalaisuuden hakemisessa. Mutta tarkista aina viralliset tiedot netistä,
koska säännöt voivat muuttua. Keskitaso, taso 3. Okei, se on hyvä tietää. Mutta osaanko minä tarpeeksi hyvin? Suomeni on vielä aika heikko. Pedro, sinä olet opiskellut ahkerasti. Ahkerasti tarkoittaa, että olet tehnyt paljon töitä ja harjoitellut kovasti. Uskon, että voit selvitä. Mutta meidän täytyy harjoitella yhdessä. Okei. Selvitä tarkoittaa, että pääsen testin läpi. Kyllä, juuri niin. Selvitä tarkoittaa, että onnistut ja pärjäät. Mutta sinun täytyy ensin ilmoittautua testiin. Ilmoittautua tarkoittaa, että rekisteröidyt ja varaat paikan testiin. Ja paikat täyttyvät nopeasti, joten meidän täytyy tehdä se pian. Nopeasti. Okei, tehdään se. Milloin voimme ilmoittautua? Tehdään se huomenna yhdessä tietokoneella. Ota pankkitunnukset mukaan. Niitä tarvitaan ilmoittautumisessa. Pankkitunnukset? Miksi? Ai, selvä. Tuonne mukaan. Nähdään huomenna. Hei Pedro, oletko valmis ilmoittautumaan ykitestiin? Kyllä, olen valmis. Jännitin koko yön, mutta haluan tehdä tänään. Jännittää tarkoittaa, että olen hermostunut, eikö niin? Kyllä, jännittää tarkoittaa, että sinulla on hermostunut olo. Mutta se on ihan normaalia. Avataan nettisivu. Ykitestiin ilmoittaudutaan opintopolkusivustolla. Opintopolku. Mikä sivusto se on? Opintopolku on Opetushallituksen verkkopalvelu, jossa voi hakea koulutuksiin ja ilmoittautua testeihin. Opetushallitus on viranomainen, joka hoitaa monia koulutukseen liittyviä asioita Suomessa. Sivuston osoite on yki.opintopolku.fi. Okei, näen sivun. Täällä lukee yleiset kielitutkinnot, ilmoittautuminen. Mitä teen ensin? Ensin valitaan kieli. Valitse suomi. Sitten valitaan taso. Sinä tarvitset keskitason. Muistatko? Kyllä, keskitaso. Nyt pitää valita paikkakunta. Helsinki sopii minulle parhaiten, koska asun Kampissa. Hyvä. Paina hakupainiketta, niin näemme, milloin testejä on ja onko paikkoja vapaana. Täällä on yksi testipäivä ensi kuussa. Mutta siinä lukee täynnä. Eikö ole muita? Rauhoitu, Pedro. Katsotaan lisää. Viiritä sivua alaspäin. Siellä on varmasti muitakin päiviä. Täällä on toinen testipäivä. 2 kuukauden päästä. Ja siinä on vielä muutama paikka vapaana. Voinko ottaa tämän? Kyllä, se on hyvä. Sinulla on 2 kuukautta aikaa harjoitella. Mutta ensin sinun täytyy tunnistautua. Tunnistautua? Mikä se tarkoittaa? Tunnistautua tarkoittaa, että palvelu tarkistaa, kuka sinä olet.
Se tehdään pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Pankkitunnukset ovat ne tunnukset, jotka sait pankista. Toitko ne mukaan? Pankkitunnukset! Odota. Missä ne ovat? En löydä niitä. Pedro, rauhoitu. Onko sinulla pankkisovellus puhelimessa? Voit tunnistautua myös sillä. Odota. Kyllä. Minulla on sovellus. Se toimii. Hienoa. Tunnistaudu ja ilmoittaudu sitten testiin. Se latautuu. Se onnistui. Olen ilmoittautunut YKI-testiin. Tämä on oikeasti totta. Onnittelut. Testi maksaa rahaa. Tarkista aina hinta netistä, koska hinta voi muuttua. Saat maksutiedot sähköpostiin. Selvä. Tarkistan hinnan. Mutta ylennys ja parempi ura ovat minulle tärkeitä, joten se on sen arvoista. Kyllä, se on hyvä asia tulevaisuuden kannalta. Sinulla on nyt 8 viikkoa aikaa. Harjoittelu alkaa huomenna. 8 viikkoa. Olen valmis. Tai ainakin yritän olla valmis. Tänään harjoittelemme puhumista. Puhumisen osakoe jännittää monia opiskelijoita eniten. Jännittääkö sinua? Kyllä. Se jännittää minua todella paljon. Miten puhumisen osakoe toimii oikeassa testissä? Osakokeessa sinulla on kuulokkeet ja mikrofoni. Kuulokkeet laitetaan korville. Niillä kuunnellaan ääntä. Mikrofoni on laite, joka nauhoittaa puhettasi. Kuuntele tehtävät nauhalta ja puhut mikrofoniin. Eli en puhu ihmiselle. Puhun koneelle. Se on outoa. Niin, se tuntuu monista oudolta alussa. Mutta se on helpompaa, koska kukaan ei keskeytä sinua. Keskeyttää tarkoittaa, että joku puhuu päälle, kun sinä puhut. Testissä puhut rauhassa, yksin. Okei, se on ehkä ihan hyvä asia. Millaisia tehtäviä testissä on? Testissä on erilaisia tehtäviä. Joissakin tehtävissä kerrot itsestäsi tai kuvailet jotain. Joissakin tehtävissä kerrot mielipiteesi jostakin aiheesta. Harjoitellaan nyt. Minä esitän arvioijaa. Arvioija on henkilö, joka kuuntelee sinua ja arvioi vastauksesi. Okei, olen valmis. Tai melkein valmis. Ensimmäinen tehtävä. Kerro itsestäsi. Kuka sinä olet? Mistä sinä tulet? Ja mitä sinä teet Suomessa? Sinulla on 2 minuuttia aikaa. Okei. Minun nimeni on Pedro. Tulen Espanjasta, Madridista. Asun nyt Helsingissä. Ja mitä minä olen? Pedro. Hengitä rauhallisesti. Sinä aloitit hyvin, mutta sitten aloit jännittää liikaa.
Yritä uudestaan. Puhu hitaasti ja rauhallisesti. Okei. Nimeni on Pedro ja olen kotoisin Espanjasta. Asun Helsingissä Kampissa. Olen ohjelmistosuunnittelija ja opiskelen suomea. Pidän Suomesta, koska täällä on rauhallista ja turvallista. Erinomaista. Paljon parempi. Näetkö? Sinä osaat. Sinun täytyy vain rauhoittua ja puhua hitaasti. Se tuntui helpommalta, kun en miettinyt liikaa. Juuri niin. Kokeillaan vielä yksi tehtävä. Tämä on mielipidetehtävä. Kerro mielipiteesi. Onko suomen kielen oppiminen tärkeää, jos asuu Suomessa? Kyllä. Minun mielestäni suomen oppiminen on tärkeää, jos asuu Suomessa. Kun osaa suomea, elämä on helpompaa ja voi ymmärtää muita ihmisiä paremmin. Ja sitten voi... en tiedä oikeaa sanaa. Se ei haittaa. Jos et tiedä sanaa, selitä sama asia toisilla sanoilla. Sitä kutsutaan kiertoilmaukseksi. Kiertoilmaus tarkoittaa, että selität saman asian eri tavalla, kun et muista oikeaa sanaa. Mitä halusit sanoa? Halusin sanoa, että voi tuntea olevansa enemmän osa Suomea. Eli tuntee, että kuuluu tänne. Hyvä! Voit sanoa myös kuulua paremmin yhteiskuntaan. Se tarkoittaa sitä, mitä sinä juuri selitit, eli tulla osaksi yhteiskuntaa. Mutta huomasitko? Sinä selitit sen hyvin, vaikka et muistanut sanaa. Ykitestissä sinun ei tarvitse osata jokaista sanaa. Eli jos en muista sanaa, en pysähdy, vaan selitän toisella tavalla. Juuri niin. Ja muista myös, vastaa aina jotain. Tyhjä vastaus on 0 pistettä, mutta jos sanot edes jotain, voit saada pisteitä. Älä koskaan ole hiljaa. Selvä. Vastaan aina jotain. Miten puhuminen sujui mielestäsi? Puhuminen sujuu sinulta ihan hyvin. Sinulla on rohkeutta puhua, ja se on todella tärkeää. Rohkeus tarkoittaa, että uskallat tehdä jotain, vaikka se jännittää. Mutta ensi kerralla harjoittelemme kirjoittamista, ja se voi olla vähän eri asia. Kirjoittaminen? Voi ei. Se on minulle vaikein osa. Hei Pedro, teitkö sen kirjoitustehtävän, jonka annoin viime kerralla? Tein. Kirjoitin virallisen viestin. Se oli jopa hauskaa. Hienoa. Näytä, niin luemme sen yhdessä. Moi! Mun naapuri soittaa kovaa musiikkia joka yö, ja mä en voi nukkua. Se on tosi ärsyttävää. Voitteko tehdä jotain? Kiitos. Moikka! Pedro, sinä kirjoitit puhekielellä. Puhekieli on se kieli, jota puhutaan arjessa, kadulla ja kahvilassa. Mutta ykitestissä virallisen tekstin täytyy olla kirjakielellä. Mutta suomalaiset puhuvat noin.
Kuulen tuollaista joka päivä kaupassa ja bussissa. Kyllä, arjessa monet suomalaiset käyttävät puhekieltä. Mutta kirjakieli on eri asia. Kirjakieltä käytetään virallisissa teksteissä, esimerkiksi virastoille, työnantajalle tai lehteen. Sinun täytyy osata molempia. Eli mä on puhekieltä ja minä on kirjakieltä. Juuri niin. Ja mun on puhekieltä, mutta minun on kirjakieltä. Tehdä on puhekieltä, mutta tehdä on kirjakieltä. Ykitestissä virallisissa teksteissä käytä aina kirjakieltä. Selvä. Miten korjaan tämän tekstin? Aloitetaan alusta. Virallisessa viestissä tarvitset hyvän aloituksen. Älä kirjoita moi, vaan kirjoita esimerkiksi Hyvä taloyhtiön hallitus. Taloyhtiön hallitus on ryhmä, joka hoitaa talon asioita. Hyvä taloyhtiön hallitus. Mitä sitten? Sitten kerrot asiasi selkeästi ja kohteliaasti. Kohtelias tarkoittaa, että kirjoitat ystävällisesti ja kunnioittavasti. Esimerkiksi: kirjoitan teille, koska naapurini soittaa kovaa musiikkia öisin, enkä pysty nukkumaan. Kirjoitan teille, koska naapurini soittaa kovaa musiikkia öisin, enkä pysty nukkumaan. Se kuulostaa paljon paremmalta kuin moi, mun naapuri. Kyllä. Ja lopussa tarvitset kohteliaan lopetuksen. Esimerkiksi: toivon, että asia voidaan selvittää. Ystävällisin terveisin Pedro Garcia. Ystävällisin terveisin. Se on paljon parempi kuin moikka. Eli muista virallisen tekstin rakenne. Aloitus, asiasisältö ja lopetus. Rakenne tarkoittaa, miten teksti on järjestetty, eli missä järjestyksessä kerrot asiat. Aloitus, asiasisältö, lopetus. Se on selkeä. Entä mielipidekirjoitus? Se on myös ykitestissä, eikö niin? Kyllä on. Mielipidekirjoituksessa kerrot, mitä mieltä olet jostain aiheesta. Ensin kerrot mielipiteesi selkeästi. Minun mielestäni. Sitten kerrot syitä, eli miksi ajattelet niin. Ja lopussa teet yhteenvedon. Yhteenveto tarkoittaa, että kerrot lopuksi lyhyesti tärkeimmän asian. Ymmärrän. Eli ensin mielipide, sitten syyt, sitten yhteenveto. Harjoittelen kotona lisää. Hyvä suunnitelma. Ja muista, lue tekstisi aina läpi ennen kuin palautat. Tarkista kirjoitusvirheet ja sanamuodot. Se parantaa tekstiä paljon. Sinulla on parannettavaa, mutta olet oikealla tiellä. Kiitos, Tiina. Lupaan, että ensi kerralla tekstini on parempi. Tänään harjoittelemme kuuntelemista ja lukemista. Sopiiko, että teemme sen täällä kahvilassa? Sopii.
Kahvi auttaa minua keskittymään. Keskittyä tarkoittaa, että ajattelen vain yhtä asiaa, eikö niin? Aivan oikein. Sinä muistat sanoja hyvin. Aloitetaan kuuntelemisesta. Soitan sinulle harjoitusäänitteen puhelimestani. Äänite tarkoittaa nauhoitettua puhetta. Selvä. Olen valmis kuuntelemaan. Okei, äänite loppui. Mitä kuulit? Se meni liian nopeasti. Kuulin sanat kirjasto ja kortti ja ehkä lainata, mutta en ymmärtänyt kaikkea. Se on ihan normaalia. Sinun ei tarvitse ymmärtää jokaista sanaa. Tärkeintä on ymmärtää pääasia. Pääasia tarkoittaa tekstin tai puheen tärkeintä asiaa, eli mistä puhutaan. Pääasia. Ehkä nainen puhui kirjastokortista ja siitä, miten lainata kirjoja. Aivan oikein. Näetkö, sinä ymmärsit pääasian, vaikka et kuullut jokaista sanaa. Kuuntele avainsanoja. Avainsana tarkoittaa tärkeää sanaa, joka auttaa sinua ymmärtämään, mistä puhe kertoo. Eli kuuntelen avainsanoja ja yritän ymmärtää pääasian. Kyllä. Ja oikeassa testissä kuulet äänitteen yleensä 2 kertaa. Ensimmäisellä kerralla kuuntele pääasiaa. Toisella kerralla etsi yksityiskohdat. Yksityiskohta tarkoittaa pientä ja tarkkaa tietoa, esimerkiksi kellonaikaa, paikkaa tai nimeä. Selvä. Ensin pääasia, sitten yksityiskohdat. Se on hyvä järjestys. Juuri niin. Nyt katsotaan lukemista. Tässä on lehtiartikkeli. Lue se rauhassa ja kerro minulle, mistä artikkeli kertoo. Täällä on todella pitkiä sanoja. Mikä ihme on asunto-osakeyhtiö? Se on yksi sana, mutta siinä on 1,000,000 kirjainta. Suomessa on paljon yhdyssanoja. Yhdyssana tarkoittaa sanaa, joka on tehty 2 tai useammasta sanasta yhdessä. Pilko se osiin. Asunto, osake, yhtiö. Kun pilkot sanan osiin, se on helpompi ymmärtää. Asunto-osakeyhtiö on taloyhtiö, eli talo, jossa ihmiset omistavat oman asuntonsa. Eli pilkon pitkät sanat pienempiin osiin. Se on hyvä tapa. Mutta miten ehdin lukea kaiken testissä? Hyvä kysymys. Tärkeä lukemisen tapa on lukea ensin nopeasti läpi. Älä pysähdy joka sanaan. Yritä ensin ymmärtää, mikä on tekstin pääasia. Sen jälkeen lue uudestaan hitaammin ja etsi vastaukset kysymyksiin. Eli sama kuin kuuntelemisessa. Ensin pääasia, sitten yksityiskohdat. Juuri niin. Ja muista, voit harjoitella kuuntelemista ja lukemista kotona joka päivä. Kuuntele suomalaista radiota tai podcasteja.
Lue helppoja uutisia. Esimerkiksi Yle Selkouutiset on todella hyvä. Selkouutiset on kirjoitettu selkokielellä, eli helpolla suomella, lyhyillä lauseilla ja tutuilla sanoilla. Yle Selkouutiset. Se kuulostaa hyvältä. Onko muita hyviä tapoja harjoitella? Kyllä. Voit myös katsoa suomenkielisiä videoita YouTubessa. Esimerkiksi Daily Finnish-kanavalla on paljon hyviä videoita suomen oppimiseen. Siellä on oikeita keskusteluja ja arkielämän tilanteita, jotka ovat todella hyödyllisiä. Daily Finnish. Täytyy katsoa. Harjoittelen joka päivä. Lupaan. Milloin teemme kokonaisen harjoitustestin? Ensi viikolla. Silloin teemme harjoitustestin alusta loppuun. Aivan kuin se olisi oikea ykitesti. Tuo kynä, pyyhekumi ja henkilötodistus mukaan. Kokonainen harjoitustesti. Se jännittää, mutta olen valmis kokeilemaan. No niin, Pedro. Harjoitustesti on ohi. Miltä tuntui? Voi, olen aivan poikki. Poikki tarkoittaa, että on todella väsynyt, eikö niin? Se oli pitkä testi. Kyllä. Poikki tarkoittaa juuri sitä. Olet oppinut hyvin. Kerro, miltä eri osat tuntuivat. Puhuminen sujui ihan hyvin. Muistin puhua rauhallisesti ja käytin kiertoilmauksia, kun en tiennyt sanaa. Mutta kirjoittaminen oli vaikeaa. Katsotaan tulokset yhdessä. Aloitetaan puhumisesta. Sinä puhuit rauhallisesti ja selkeästi. Kun et muistanut sanaa ilmastonmuutos, sinä selitit sen omilla sanoillasi. Se oli todella hyvä. Kyllä. Sanoin, kun maapallo lämpenee ja sää muuttuu. Se toimi. Juuri niin. Se oli erinomainen kiertoilmaus. Puhumisessa olet vahva. Vahva tarkoittaa, että se on sinun hyvä puolesi. Entä kuunteleminen? Se jännitti minua. Kuuntelemisessa löysit pääasiat hyvin. Muistit kuunnella avainsanoja. Ja vastasit oikein useimpiin kysymyksiin. Yksi virhe oli kellonajassa, mutta se on pieni asia. Hyvä. Entä kirjoittaminen? Pelkään, että se meni huonosti. Kirjoittaminen oli sinun haastavin osakoe. Haastava tarkoittaa vaikeaa, mutta ei mahdotonta. Se vaatii vain lisää harjoittelua. Rakenne oli hyvä. Sinulla oli aloitus, asiasisältö ja lopetus. Mutta Teksteissäsi oli joitakin kielioppivirheitä. Esimerkiksi kirjoitit, minä haluaisin kysyn, mutta oikea muoto on, haluaisin kysyä. Ja kirjoitit, tästä asiassa, mutta oikea muoto on, tästä asiasta. Nämä ovat pieniä virheitä ja ne korjautuvat harjoittelemalla. haluaisin kysyä ja tästä asiasta. Selvä. Korjaan ne. Ja lukeminen meni hyvin. Löysit pääasiat teksteistä
Ja osasit pilkkoa yhdyssanoja. Hyvä työ. Eli luuletko, että voin läpäistä oikean testin? Läpäistä tarkoittaa, että saan tarpeeksi hyvän tuloksen, eikö niin? Kyllä, läpäistä tarkoittaa juuri sitä. Ja kyllä, minä uskon, että voit läpäistä testin. Sinulla on hyvä pohja. Pohja tarkoittaa perustaa, eli sinulla on jo paljon taitoja. Kiitos, Tiina. Sinä olet auttanut minua todella paljon. Sinä olet tehnyt kaiken työn itse. Minä olen vain näyttänyt suuntaa. Nyt muistetaan vielä tärkeät asiat ennen testipäivää. Ota passi tai henkilötodistus mukaan. Tule ajoissa, mieluiten 15 minuuttia ennen testin alkua. Passi ajoissa. Selvä. Mitä muuta? Älä ota puhelinta testihuoneeseen. Tuo kynä ja pyyhekumi. Pyyhekumi on se pieni esine, jolla voit poistaa kynänjäljen paperista. Ja sitten 3 tärkeintä neuvoa. Caro. Ensimmäinen. Seuraa ohjeita tarkasti. Kuuntele nauhaa ja lue tehtäväkirjasta. Toinen. Keskity omaan testiisi. Älä kuuntele, mitä muut tekevät. Testissä on muitakin ihmisiä samassa huoneessa. Muita ihmisiä? Entä jos kuulen heidät? Kaikilla on omat kuulokkeet ja mikrofonit. Jos kuulet jonkun muun puhuvan, älä anna sen häiritä sinua. Häiritä tarkoittaa, että jokin vie huomiosi pois omasta tehtävästäsi. Keskity vain omaan vastaukseesi. Selvä. Keskityn omaan testiin. Mikä on 3. neuvo? 3. ja tärkein. Vastaa aina jotain. Älä jätä mitään tyhjäksi. Väärä vastaus on parempi kuin tyhjä vastaus, koska tyhjästä vastauksesta ei saa pisteitä, mutta yrityksestä voi saada. Seuraa ohjeita. Keskity. Vastaa aina. Muista ne. Ja vielä yksi asia. Testin jälkeen tulokset tulevat yleensä noin 2 kuukauden kuluttua. Saat todistuksen oma opintopolkuun tai postitse. Tarkista aina ohjeet ilmoittautumisen yhteydessä. Jokaisesta osakokeesta tulee oma arvio, joten voit saada eri tason eri osakokeista. Eli voin saada puhumisesta tason 3, mutta kirjoittamisesta tason 2. Kyllä, juuri niin. Jos jokin osakoe ei mene hyvin, saat siitä erillisen arvion. Tarvittaessa voit tehdä ykitestin uudelleen myöhemmin. Tarkista aina tarkat säännöt opetushallituksen sivuilta. Se on hyvä tietää. Tiina, olen hermostunut, mutta myös innostunut. Innostunut tarkoittaa, että on iloinen ja odottaa jotain innolla, eikö niin? Kyllä, ja se on täydellinen olo ennen testiä. Pedro, muistatko, kun et tiennyt, mikä yki on? Nyt olet harjoitellut ahkerasti 8 viikkoa. Se on iso saavutus. Saavutus tarkoittaa,
että olet tehnyt jotain hienoa ja olet päässyt eteenpäin. Kiitos kaikesta, Tiina. Olen oppinut niin paljon. Onnea testiin, Pedro. Sinä osaat enemmän kuin luulet. Luota itseesi. Luottaa tarkoittaa, että uskot omiin taitoihisi. Soita minulle, kun testi on ohi. Haluan kuulla, miltä tuntui. Kiitos, Tiina. Soitan heti testin jälkeen. Toivottavasti minulla on hyviä uutisia.